sehän mua niinku ahdistaa yleensä, että jos mulla on joku homma, mikä pitäisi hoitaa, ja se on vieläkin kesken, niin se on niinku sellainen, se tuntuu niinku tuo ainakin sisimmässä, niinku, että sellainen paineen tunne, että miksei sitä niinku voi tehdä pois. Yeah.
mietin, että ei jumala, sitten mitä mä oon sanonut ja mitä mä oon, ei, itse se ei koskaan mua kadottanut oikeastaan, että mitä mä oon tehnyt, vaan se, mitä mä oon sanonut. Se on niinku pahempi. Ja kaikista pahin, jos joku muukin muistaa ne vielä. Toki tässä nyt vähän ehkä tuli ikäänkin, niin ei sitä enää, se ei ole enää niin vakavaa. Mutta jumalista, kun se oli nuorena, vaan siis ei saa, tai siis niin morkkiksi. Että aamulla voi herra jumala, kun oli kauheita. Siis kun ei ollut krapulaa, sillä nuorena ei ollut sitä krapulaa, ei pääkin mua, ei yhtään mitään, mutta se morkkis, kun sä mietit, että voi jumalista, mitä mä oon mennyt tekemään. Vaikka ne, jos mä nyt näkin, niin niinku sellainen 20 Anetten, tai 22-23 vuotta Anetten jonnekin, niin mä katson, no niin, mä meininkin jo, ei siinä mitään. Mutta on toki siis tehnyt sellaisia asioita, mitä joskus on tarvinnut tehdä, mutta niin. Joo. Mistähän tämäkin aihe taas tuli mieleen, ei kyllä minkäänlaista aihe. Tää on oikeesti siis, tää on sellainen sylkykuppi, tämä ASMR-ryöpätysvideot. Täällä voi sanoa ihan mitä vaan. Ja tää on oikeastaan ASMR-video, tää on niinku ydin-iria se, että tajusin ja kuulin.
siis, että